ensin käännetään satulla ympäri. Avataan luukku. Sitten tää pitkä. Aukastaan nämä lukot. Molemmat. Muutama kierros näin päin. Sitten otetaan tämä toinen. Tällä voi säätää tätä sitten kierros kerrallaan. En ole varma kumpi säätyy kumpaan suuntaan, milloin tulee isommalle ja pienemmälle, mutta sitä voi käydä kokeilemassa. Eli aina puoli kierrostakin on jo aika paljon. Eli nyt kääntyy aika paljon pienemmälle, varmaan meni tosta. Niin pannaan tuosta eteenpäin näin. Se meni. Kääntää tuonne satulan kärkeen päin, niin mä luulen, että se menee pienemmälle, mutta en vanno. Sitten kun on valmis, niin aina nämä lukot kiinni, että ne ei pyöri. Kierrytetään näin. Dök. Molemmat. Näitä ei siis tarvitse löysyttää vähän vaan. Sitten kun on molemmat on kiinni, niin se on siinä. Sitten kokeilen. Kissa vie sun työkalut. Kissa vie työkalut. Palo pois.